Tarsa osa 2. Mä oon kohta samassa megalippaan, ihan kohta. Mä äsken pelasin nyt. Mä kävin pois ja pelaan uudelleen. Joten mä sain siellä jo 100. Se näkyy. Mä oon nyt 3 megalippaa, se on ihan kohta. Missä olis? Mä tain. Niin, olisiko tää löytänyt? Tää, mä tein näin. Mä en tullut kannattaa sitä. Mä tein siitä. Mä oon se kuoleminen. Että mä kuolen, niin mä otan ton 20 kohta, mitä mä tein. Mulla oli palautus. No niin, tehdään. Palautin niistä kohdassa pois. Tuohon mulla on. Siis. Thank you.
kanan. Tää video on tässä. Heitä. Hei.